suoritustaiteilija. Ja mä oon 33 vuotta. Ja mulla on muun muassa oma keppihevonen. Ootte minkä ikäisiä tahansa, ihan vauvasta vaariin, niin se on ihan ok, että te leikitte välillä. Vuotiaana mä tunnen, että mä oon vielä aika nuori. Kyllä. Ja mä osaan tehdä aika monia asioita. Taantuma. Eli taantuma tarkoittaa sitä, että kun mä vanhenen, niin mä todennäköisesti menetän tiettyjä taitoja, mitä mä oon opetellut. Esimerkiksi voltti, niin mä en välttämättä pysty sitä 50-vuotiaana enää tekemään. Mulla on yksi unelma elämässäni, ja se on semmonen asia, että kun mä oon vanha mies, niin mä haluan osaa enää yhtä asiaa. Yksi asia on olemassa, ja se on nauraminen. Se on se, mihin mä pyrin. Toivottavasti mä elän vanhaksi mieheksi, ja kun mä oon vanha mies, niin ainut asia, mitä mä haluan tehdä, on nauraminen. Kyllä. Jos te joskus menetätte nauramisen, te ette naura itsellenne, tai te ette naura muille, hyvällä tietysti, niin sitten on jotain elämässä vialla. Ja tää saattaa naurattaa teitä kaikkia, ja naurakaa vaan ihan rohkeasti. Se antaa mulle hyvää energiaa. Älkää koskaan unohtako nauramista, muistakaa se. Noniin, tästä se temppu lähtee.